No niin, moikka vaan kaikille ja terveisiä täältä Pansion keittiöstä. Tänään me harrastetaan kritiikkiä. Me katsotaan yhdessä tää Raulin keittiössä mokkakahvijakso täältä YouTubesta ja katsotaan, että onko meillä jotain huomautettavaa siitä tai voidaanko me oppia jotain Raulin kanssa ja Raulia vastaan. No niin, ei muuta kuin laitetaan video pyörimään ja sitä ennen mä haluan kertoa, mä oon todellakin Kai Kuutamo, asun täällä Pansiossa ja mulla on keittiö ja olen jonglööri ja lähdetään katsomaan. No niin, hyvää huomenta rakkaat katsojat. Tänään Raulin keittiössä Rauli opettaa kuinka käytetään mutteripannua ja kuinka keitetään mokkakahvia. Nyt kuvaaja saapuu hiukan lähemmäksi. Meillä on tässä upea espanjalainen mutteripannu. Joo, pause. Elikkä sille ei ole mitään väliä, onko se mutteripannu italialainen tai espanjalainen tai venäläinen. Tärkeintä on se, että miten sitä käytetään. Tällä saa keitettyä sen verran kahvia, että varmasti kahvit riittää hetkeksi. Se on oikein hyvä juttu. Ja avataan ensin tää mutteripannu osiin. Tässä on just jo yksi pannullinen aamulle keitetty. Näin. Meillä on täällä pohja. Tää me annetaan olla paikallaan. Meillä on tää tyhjä. Poistaa vaan edelliset kahvit. Elikkä suosittelen pitämään sen mokkapannun puhtaana. Ja siinä on vaan se ongelma, että kun ne kahvit on keitetty, niin se mokkapannu vaan on hirveän kuuma, koska se on alumiinia. Sitten kun ne kahvit on kaadettu siitä kuppiin, niin se voi kylmän veden alla viilentää ja avata ja putsata heti, jos haluaa olla fiksu. Mutta mäkään sitä tee, koska siinä helposti sit polttaa näppinsä, mutta tehkää te omat valintanne siellä omissa keittiöissänne. Näin. Täällä on myös edelliset kahvipurut. Täällä on edelliset kahvipurutkin, näethän. Niin nää me laitetaan biojätteeseen kanssa, näin. Ne meni biojätteeseen. No. Sitten me huuhdellaan tää pohja. Erittäin hyvä. Biojäte. Kerätkää ne biojätteet omaan astiaan ja viekää ne omaan kierrätysastiaan. Se kannattaa. Uskokaa pois, ne menee myös omaan paikkaan siellä jätehuollossa. Kyllä vaan. Kannata ehdottomasti. Hyvä Rauli. Huuhdellaan tää härkkö. No niin, nyt tämä osa on puhdas. Ja tänne laitetaan sitten se mokkakahvijauhatus. Se odotetaan tossa. Ja täällä on meillä vesisäiliö. Ja tänne me laitetaan vesi. Puhtastaan sekin noin. Ja täällä on tärkeä, täällä on tämmönen venttiili täällä sisällä. Tuolla näkyy toi venttiili. Tässä mallissa ei ole semmoista viivaa, eikö? Tuolla on tämmönen viiva. Niin sinne viivaan saakka, mutta tää venttiili on hyvä merkki, että veden maksimipinta on ton venttiilin alapuolella. Sinne laitetaan vettä. Kas näin. Joo, tää on erittäin tärkeä pointti. Eli kun te täytätte sitä mokkapannua, niin se venttiili ei saa peittyä. Mä en ole ikinä nähnyt semmoista mokkapannua, missä on joku viiva tai muuta, vaan siellä on vaan se venttiili. Ja jos se peittyy, että se vesi on korkeammalla kuin se venttiili, niin siinä on olemassa riski, että se mokkapannu räjähtää. Ja jos tommonen alumiinihökkeli tai tämmönen alumiiniesine räjähtää, niin se ei ole mitään kaunista jälkeä. Ei se miksikään granaatiksi muutu, mutta se saattaa esimerkiksi ampua tämän yläosan tästä kattoon. Ja sitten kattoon saattaa olla reikä, riippuen vähän niin kuin, että millaista materiaalia se katto on. Ja tosiaan ne kahvit on sitten kans joka puolella keittiöä. Ja jos siinä on jossain lähellä, niin se saattaa olla jopa hengenvaarallinen. Niin kannattaa niin kuin pitää huoli siitä, että se veden yläpinta pysyy siinä venttiilissä. Tai siis sen venttiilin alapuolella. Ja nyt kun meillä on vettä siellä sisällä, niin tässä vaiheessa me voidaan laskea jo tää, minne jauhe laitetaan tänne purkkiin. Ihan oikein tehty. Sitten jos haluatte vielä hifistellä siellä omassa keittiössänne, niin sen hanaraikkaan kylmän veden voi laittaa vedenkeittimeen, keittää sen veden ensin ja sitten kaataa vasta sinne vesisäiliöön. Se nopeuttaa sitä sen kahvin valmistumista ja sitten siitä kahvista tulee ehkä aavistuksen verran vähemmän kitkerää sen ansiosta.
tää on semmonen hifi-juttu, mitä mä tykkään käyttää, mutta se ei ole mitenkään pakollista. Ja siinä pitää tietää sitten se, että kun sen keitetyn veden kaataa sinne vesisäiliöön, niin se säiliö muuttuu heti tulikuumaksi, koska se on alumiini ja se johtaa lämpöä. Et sen jälkeen, kun te laitatte sitten tämän yläosan siihen paikalleen, kun kahvit on laitettu ja noin, niin sen voi ruuvata niin kuin löysästi paikalleen ihan omalla painollaan, mutta sitten kun se pitää kiristää, niin teillä pitää olla joku pyyhe, millä te otatte kiinni tästä alaosasta, että te poltatte teidän näppejä. Mutta mulla on sellainen aina tossa niin valmiina roikkuu uunin kahvassa, niin se on helppo siitä sit kiristää ja siitä suoraan sitten liedelle. Jep. Sitten tämän jälkeen meillä on Lavazza Crema Gusto laatukahvia. Joo, siis hyvä olla laatukahvia, miksei, mutta itse mä sanoisin, että sinne voi laittaa ihan mitä tahansa. Et voi kokeilla ihan juhlamokkaa, Lidlin jotain tummaa halpakahvia, sitäkin mä oon käyttänyt, tullut ihan ok. Sitten pitää vaan eri kahvien kanssa niin löytää se oikea määrä, että mitä sitä laittaa sitä kahvia sinne säiliöön. Koskaan sitä ei mun mielestä kannata laittaa ihan täyteen missään nimessä. Sitten tulee yleensä liian vahvaa, vaikka laittaisi niin puolet maitoa ja puolet kahvia sitten myöhemmin. Niin yleensä semmonen niin puolikas tommonen mitta riittää ihan hyvin silmämääräisesti. Mutta oleellistahan kahvin keittämisessä on tuore vesi ja se, että nämä kahvijauhatus olisi tuore. Me ei nyt ihan päästä siihen tässä, mutta tämä on tarpeeksi hyvä. Ajaa asiansa. Ja tämmöisellä mutteripannulla valmistetaan siis mokkakahvia. Nyt tuohon kuvaan vähän lähempään, niin nähdään tämä operaatio. Tänne laitetaan nämä burut tai tämä espressojauhatus, mistä mutteripannulla tulee mokkakahvia. Ja tää oman maun mukaan, mutta sitten tää puristetaan tänne laariin tällä lusikalla tiukasti näin, että me saadaan sitä oikein nättiä ja tasainen. Eikö tullut hyvä? Joo, eli toi tasottaminen ei mun mielestä ole mitenkään välttämätöntä. En ole koskaan kuullut, että se niinku tarvitsisi tehdä. Raulihan on tunnetusti niinku espressokonemiehiä, niin hän luultavasti, että se on joku semmoinen neuroosi, että se täytyy niinku tasoittaa sinne, vähän niin kuin se tehdään siinä espressokoneessakin, mutta se ei ole niinku mitenkään tarpeellista. Riittää, että kun se kahvi on vaan siellä hyvin. Ja tosiaan kannattaa olla tuoretta kahvia ja kannattaa pitää se pussi suljettuna. Että tämä nyt ei ihan ehkä ole semmoinen esimerkillinen suoritus, mutta niinku varmasti ajaa se kahvi asiansa ja piristää kuitenkin. Näyttää hyvältä. Meillä on vettä, meillä on kahvia ja sitten tää vedetään jengoilleen kiinni. Ei saa laittaa väärille jengoille, koska se on alumiinia ja sitten se hajoaa. Ja sitten kukaan muu ei voi keittää enää hyvää kahvia. Napakasti pakettiin. Painetaan levy päälle. Joo, ja ihan oikein. Kiristetään se kunnolla, mutta ei silleen niinku täysin. Ei tarvitse käyttää niinku voimakeinoja. Että se on sit kiva, että emäntäkin saa sen sit auki sen mutteripannun tai kuka sitten seuraavaksi käyttääkään sitä, niin silleen kohtuudella, mutta tiivis sen pitää olla kuitenkin. Ja niitä tiivisteitä kannattaa uusia sitten, jos alkaa tuntua siltä, että se alkaa se mokkapannu kusemaan niin täältä välistä keittäessä. Päälle ja laitetaan levy täysille. Ja tästä hetken päästä meillä on kahvia ja se keittäminen pitää lopettaa ennen kuin se lähtee puruttaa ulos, koska sitten... Joo, taas hyvä neuvo. Et heti kun alkaa kuulua sellainen röpötys, että se alkaa sieltä niinku sylkemään sitä kahvia täältä keskeltä sille oikein kunnolla, sen kuulee aina tosi hyvin, niin silloin voi jo lopettaa sen. Sitten säiliöön jää ehkä pikkasen vettä, mutta se on niinku tavallaan sitä semmoista vähän kitkerämpää kahvia, mitä sieltä sitten tulee, jos se antaa niinku mennä ihan loppuun asti. Mua ei se hirveästi haittaa, mutta taas, jos haluatte hifistellä, pitäkää huoli, että heti kun se alkaa poriseen, niin otatte sen pois sieltä liedeltä. Ja kuten huomasitte tuossa, niin toi Raulin mokkapannu keikkuu tuossa liedellä. Se tarkoittaa jo, että se on niinku tavallaan pilalla se pannu, että se on jotenkin mennyt niinku kuperaksi sieltä pohjasta. Raulille semmoinen vinkki, että ehkä olisi aika ostaa uusi mokkapannu. Sen jälkeen se tarkoittaa, että sinne saattaa tulla vähän puruja sinne kahviin ja sen maku ei ole enää niin täydellinen. Mutta tässä lyhyt tutoriaali, kuinka käytämme mutteripannua. Kiitos kaikille katsojille! Hei hei, nähdään taas Raulin keittiössä. Seuraavalla kerralla me varmistamme spiraalin. Noniin, se oli Raulin keittiössä mokkakahvit ja tää oli ihan hyvä video. Reippaasta hengestä ja siitä, että on tehty yhdellä autolla täysin leikkaamatta, niin kyllä mä oon niinku 8/10. Että jotain nippelitietoa jäi ehkä mainitsematta ja
jotain juttuja voisi ehkä vähän tehdä niin kuin paremmin, mutta kaiken kaikkiaan hyvä semmoinen positiivishenkinen video ja tosi semmoinen elämänmakuinen ja oli kuvaaja ja kaikkea, että silleen semmoinen aika pro-meininki. Pieni vastavalo ehkä häiritsi siinä alussa, mutta mä luulen, että sekin oli ihan täysin harkittu juttu. Hyvä, 8/10, Raulin keittiössä mokkakahvi. Sellainen vinkki vielä, että mokkakeittimissä tai näissä mokkapannuissa, niin täällä välissä voi käyttää semmoista suodatinta. Eli sinne voi ostaa suodattimia ihan jostain hienoista, niinku, mitä niitä nyt on, Heirolin keittiöliikkeitä ja muuta. Mutta sitten ihan tavallisesta suodatinpussista voi niinku tavallaan ton kahvinpurusäiliön avulla niin piirtää renkaat lyijykynällä ja leikata yhdestä kahvipussista saa 4 semmoista suodatinta. Ja se nyt jakaa vähän mielipiteitä silleen, että se häistää silloin se suodatin sen kahvirasvan tulemisen siihen kahviin. Ja jonkun mielestä se on hyvä juttu, koska sit siinä on vähemmän kolesterolia, mutta sitten joidenkin mielestä on tärkeää, että se rasva nimenomaan on siinä, koska he uskoo sitten, että se rasva niinku suojelee suolistoa, kun se niinku tavallaan siltä kahvin semmoiselta hapokkaalta ja syövyttävältä vaikutukselta. En tiedä, mä oon kokeillut vähän kumpaakin. Ei ole mun niinku tavallaan silleen väliä, mutta pääpiirteittäin mä aina unohdan laittaa sen ja vaan pitäydyn näissä vanhoissa tavoissani. Mutta se on ihan täysin ok, jos joku haluaa niinku käyttää. Ja se on vähän semmoinen uskoasia ehkä sit loppupeleissä, että kummassakin on hyviä ja huonoja puolia. Mutta hei, tää oli Pansion keittiössä. Raulille kiitos tästä videosta ja tosiaan eipä tässä muuta kuin nähdään, muistakaa tilaa kanava, muistakaa tykkää, muistakaa laittaa kommentti, jos tulee jotain mieleen. Mua kiinnostaa ja mä vastaan kaikkiin kommentteihin 24 tunnin sisällä. Ja ei muuta kuin mennään eteenpäin ja ensi kerralla tehdään sitten spiraali.